Tervetuloa Aila Korpelan tilalle. Nyt on satokasvit saatu kylvettyä ja tässä jaksossa päästään tutkailemaan vähän oraita, ohraa ja kauraa ja mietitään vähän minkälaisia rikkasuunnitelmia niiden kohdalle tänä vuonna tehdään. Ja sitten kurkataan vähän snapsilannoitusta, lisälannoituksia, ehkä vähän nollaruutuja ja sitten katsotaan vielä vähän kerääjäkasveja, seoskasveja, minkälaisia metkuja meillä tänä vuonna on mielessä. Tervetuloa mukaan! Niin, tässä on 8. päivä toukokuuta kylvetty Avenue-kaura. 450 kappaletta neljällä oli tavoite ja se sai kylväis 60 kiloa typpeä kylvelannoituksessa. Ja ohra oli esikasvina ja siinä oli päivää vai kahta ennemmin kevyt muokkaus, että vähän kuivatettiin, kun maat oli alkutoukokuusta vähän kosteita. Ja sillä lailla saatiin hyvin nyt sitten kosteus kumminkin säilytettyä, kun kylvettiin sitten saman tien, kun se oli mahdollista. Ja viime perjantaina tuli 5 millin vesisade, joka taimetti nämä rikat aika hyvin täältä. Katsotaan, mitä täällä on. Elikkä täällä on pillikettä, vesiheinää, eli pihatähtimöä näkyy tosi paljon. Kaura on taimettunut ihan kivasti. Viime talvi oltiin sängellä, siellä on ohran olkea näkyy vähän seassa. Tähän voisi kyllä ajatella, että ajaisi ekan kierroksen tuuleria. Nyt kun näinkin aikaisessa vaiheessa on rikkoja, mitä torjua. Aikaisemmin tuntuu, että kevät on ollut niin kuivia, että on ollut ihan turha torjua ajoissa mitään. Mutta nyt kun niitä kerrankin on, niin voisi kokeilla, että tehoako se tuuleri siihen vai ei, eli onko sitä resistenssiä jäljellä vai ei. Ja sitten varaudutaan suoriltaan, että laitetaan sinne vielä toisen vaiheen tehoaine sitten myöhemmässä vaiheessa medaksin kanssa. Eli nyt ei välttämättä vielä kortta säädettäisi, tai jos säädetään, niin ihan pikkasen. Mutta laitettaisiin tuo pillikkeet ja pihatähtimöt tästä nyt ensin kuriin ja katsotaan, onko siellä vielä resistenssiä jäljellä vai ei. Tässä on nyt 6. päivä toukokuuta kylvetty maireohraa, aikainen kaksitahoinen uusi lajike. Tavoite sellainen 500 kappaletta neljälle. Kylvelannoituksessa tuli 50 kiloa typpeä hehtaarille, koska on ollut karjanlantaa käytössä reilusti edellisinä vuosina. Sitten oli kylmä alkutoukokuu, niin kehitys oli hidasta ja kirvat alkaa syömään ja tämä maa muuttui aika valkoiseksi, joten se sai tässä muutama päivä sitten sellaisen 10 kiloa typpeä snapsilannoitukseen ja nyt se on ihan mukavasti pesoonut ja väri muuttunut mukavan vihreäksi. Snapsilannoitteen tavoitteena meillä on pensottaa tätä ohrakasvustoa. Kauralle sitä ei ajeta, mutta ohralle se ajetaan varsinkin silloin, kun se on kärsinyt keväällä kuivuudesta tai kirvoista. Tässä oli tosiaan jonkun verran kirvoja, mutta me ei koettu niitä nyt sitten aiheelliseksi torjua kemiallisesti, mutta avautui tällainen mahdollisuus, kun saatiin pieni annos vettä taivaalta, niin lisättiin typpeä siihen yhteyteen ja vesi- ja typpiyhdistelmänä sai tämän komeasti muuttumaan taas vihreämmäksi ja vahvemmaksi tämän kasvusta ja pärjättiin ilman kemiallista kasvinsuojelua tässä yhteydessä. Meinas olla pieniä teknisiä ongelmia, mutta nyt päästiin taas napsilannoitusta jatkamaan. Että ihan oma syy, että ei ollut letkut kunnolla kiinni, että vaikka näytti aluksi siltä, mutta aina pitäisi kaikki varmistaa. Että yleensä nämä on käyttäjävikoja tällaiset, että harvoin se koneessa vika on. No niin, tervetuloa tänne minun kerääjäkasvi kautta välikasviseosvarastolle. Tässä on nyt mulla monenlaista lajiketta vähän eri käyttötarkoituksiin. Nyt käytetään sikuria ja muokkausretikkaa kerääjäkasvina. Sitten meillä on sen lisäksi esimerkiksi tattaria ja hunajakukkaa tällaisiin pikakesantoihin. Eli halutaan, kun keväällä kylvetään, niin halutaan, että tulee nopeaa kasvusta, jonka voidaan sitten heinäkuun lopulla muokata ja kylvää vaikka syysrypsi tai rapsi. Ja
yritetään tehdään omat seokset sen perusteella, että kokemusten perusteella, että mitkä kasvit sopii meidän maille ja mitkä eri käyttötarkoituksiin. Ja yritetään kylvää mahdollisimman monipuolisia seoksia, koska eri kasvit kasvaa eri lailla. Eri kasvit tekee eri lailla juurta, toiset tekee sellaisia mätäsmäisiä, toiset tekee paalujuuria, että sinne saataisiin mahdollisimman monipuolinen se juuristo. Ja näillä ruokitaan matoja ja ruokitaan sitä maaperää, eli annetaan tällaista vihreää lannoitetta sinne maahan. Nyt on sitten jo tehty pari välikasviseosta, eli on laitettu tattaria, hunajakukkaa, muokkausretikkaa, kauraa, esparsettiä ja sitten toinen seos on laitettu sikuria, hunajakukkaa ja auringonkukkaa. Ja tämä esparsetti on nyt tämän kesän uutuus. Tämä on tällainen herneensukuinen kasvi. Ja tätä käytetään ulkomailla maanparannuskasvina ja rehukasvinakin. Tämä ei ole vielä Suomessa ennen menestynyt, sen takia sitä ei ole Suomessa viljelty. Mutta se on nyt noussut jo, että Virosasti tämä on viljelyksessä, niin ajattelin, että kokeillaan nyt pienillä määrillä ja kokeillaan tätä kylvää välikasviksi eri seoksiin ja katsotaan, että menestyykö se kesän aikana. Ja jos kesähallat sen vie, niin sitten todetaan, että ei ole vielä meidän alueen kasvi. Mutta näitä on ihan mielenkiintoinen kokeilla tällaisia uusia lajia. Ja täällä tosin on tätä seosta, mitä nyt on kylvetty välikasviksi. Täällä on tattaria, muokkausretikkaa, tuota esparsettia, vähän härkäpapuakin tuomaan sitä vihreyttä ja juurimassaa ja typensitojaa. Sitten meni toisesta siemensäilystä, meni vielä hunajakukkaa näiden lisäksi. Eli mahdollisimman monimuotoinen seos, niin tulee monimuotoisuutta sitten pörriäisille ja monimuotoisuutta sitten sinne maanalaisille eliöille. No niin, tultiin vielä tänne viime vuonna perustetulle monimuotoisuuspellolle. Täällä kasvoi auringonkukkaa, yksivuotista mesikkää, monivuotista. Auringonkukas tällainen möhkyläjuuri. Se on nyt tehnyt tehtävänsä. Viime vuotinen mesikkä vielä jatkaa. Tässä on vanha kasvusto. Mesikkä kasvaa taas sitä paalujuuren kasvua. Eli tällainen monipuolinen siemenseos kasvaa monipuolisesti pinnan alla ja tuo sitten monipuolisesti ravintoa myös pörriäisille maan päällä. Sellaisia puuhia tällä kertaa ja ensi jaksossa sitten katsotaan kasvinsuojelua ihan tositoimissa. Ei pelkästään suunnitella, vaan nähdään jo mitä tehdään ja miksi tehdään ja ollaan päätösten edessä. Tervetuloa mukaan myös silloin!